Vielä edelliskeväänä Vaasan Sport oli liigan 8 parhaan joukossa ja tulevaisuus näytti kirkkaalta, mutta viime kausi oli melkein verrattavissa Pelicansin 24-25 kauden kaltaiseen farssiin, ja nyt ensi kauteen lähdettäessä lähes kaikki on laitettu uusiksi. On uusi päävalmentaja, uusi valmennus, uusi hyökkäyksen runko, urheilujohtaja sai kenkää, 6 uutta puolustajaa ja poikkeuksellisen paljon ulkomailta haettua tuloksen hakua. Mutta onko Sport oikeasti rakentanut kilpailukykyisen joukkueen, vai onko kyse vaan aiempaa uskottavamman näköisestä paketista, joka hajoaa heti, kun liigan superkausi alkaa kuluttaa kokoonpanoa? Edellisellä kaudella Sport ei ollut huippujoukkue, mutta se oli toimintakykyinen. Runkosarjan 11 sija vastasi melko hyvin pelillistä kuvaa. Atro Leppäsen uskomaton kausi ja monta muuta onnistumista siihen päälle nosti Sportin aivan uudelle tasolle. Pudotuspeleissä Sport voitti KK:n ekalla kierroksella ja eteni seurahistorian ekoihin liigan puolivälieriin. Lukko toki pisti sarjan poikki voitoin 4-0, mutta kausi jätti ajatuksen siitä, että tämän rungon ja pelitavan päälle on hyvä rakentaa jatkumoa. Mutta seuraavalla kaudella pisteitä tuli 43 vähemmän, tehdyt maalit väheni 64 ja päästettyjen maalien määrä kasvoi 35. Joukkueen paras pistemies Simon Jalmarsson teki 28 pistettä ja isolla kannattajien kerryttämällä rahalla hankittu puolustaja Brad Hunt teki 25 pistettä. Atro Leppäsen lähtö näkyi merkittävällä tavalla, koska Hunt pystyi kyllä luomaan peliä, mutta plus-miinus lukema oli kuitenkin -36. Viime vuoden ennakon pääaihe oli se, että onko Atro Leppäsen menetys liian iso Sportille, ja näin jälkeenpäin voidaan todeta, että kyllä se oli aika iso. Maalivahtipeli oli myös iso ongelma, mutta suurempi syy oli Sportin tapa antaa liikaa vaarallisia tilanteita ja liian vähän tukea maalivahdeille. Seuran pahin ja merkittävin ratkaisu tapahtui kuitenkin penkin takana. Juuso Haal, joka oli juuri johdattanut Sportin historialliseen puolivälieräpaikkaan, sai potkut pelkästään 13 ottelun jälkeen, vaikka Sport oli 13 ja vaan 2 pisteen päässä pudotuspeliviivasta. Tulos oli Haalin aikana toki aika keskinkertainen, mutta peli ei ollut vielä millään tavalla lähellekään hajonnut. Tilalle palkattiin Doug Shedden, joka myönsi heti ekoissa haastatteluissa, ettei nykyinen liiga tai sen nykyiset pelitavat olleet millään tavalla tuttuja. Sport voitti Sheddenin aikana 11 ottelusta vaan 2, ja Shedden lähti Vaasasta melkein yhtä nopeasti kuin oli sinne palkattukin, eli alle 2 kuukaudessa. Lopulta Jussi Tapio sai loppukaudeksi vastuulleen joukkueen, jonka pelillinen jatkuvuus, kilpailullinen tavoite ja myöhemmin myös pelaajarunko oli murrettu. Kaiken lisäksi seura itse myönsi jälkeenpäin joulukuussa, että Sheddenin palkkaaminen oli hätäinen ratkaisu ja avasi pelaajamyynnit siinä samalla. Kesken kauden lähti muun muassa Sebastian Ståhlberg, Johan Sundström, Ludvig Claesson, Ludvig Larsson ja Brandon Trock. Loppukauden 20 ottelun tappioputki todisti lopulta sen, että pelaajat tietoisesti luovutti ja ettei joukkueella ollut enää toimivaa rakennetta, eikä kollektiivista kykyä pysäyttää putoamista sarjan pohjalle. Tästä syystä viime kauden ensisijainen ongelma oli ihan täysin ilman kyselemättä organisaation kokonaisuus. Rajallinen materiaali, paniikkiratkaisu urheilujohdossa, valmennuksen jatkuvuuden absoluuttinen tuhoaminen ja sen jälkeen kesken kauden aloitettu tyhjennys oli merkki aivan totaalisen täysin pieleen menneestä kaudesta. Mutta jos mietitään positiivisen kautta, niin ensi kausi ei voi rehellisesti sanottuna ainakaan huonommin mennä. Joten otetaan seuraavaksi katse kohti ensi kautta ja käydään ekana läpi merkittävimmät lähtijät. Merkittävimmät lähtijät oli Sportin 2 parasta pistemiestä, eli Jalmarsson ja Hunt. Jalmarssonin mukana lähti syöttövoimaa, todistettua tehojen tuotantoa ja kokemusta. Huntin mukana lähti luovaa avauspelaamista, kokemusta ja isojen minuuttien käyttövarmuutta. Häkkilän mukana lähti 16 pistettä ja puolustuksen työmäärää, Hietasen lopettaminen vei kokemusta ja johtajuutta. Aarnio, Immonen, Toivainen, Keinänen, Oskari Hult ja Miika Tiihonen sen sijaan oli enemmän syvyys- ja roolimenetyksiä kuin korvaamattomia kärkipelaajia. Sport menetti ennen kaikkea Huntin kiekollisen osaamisen, Jalmarssonin syöttötuotannon ja kokeneiden pelaajien johtajuutta. Muu vaihtuvuus sen sijaan oli viime kauden jälkeen enemmän tai vähemmän välttämätön puhdistus kuin merkittävä takaisku. Mutta joo, käydään seuraavaksi läpi uudet hankinnat, joita Sport on tähän asti julkaissut ja pohditaan, että onko tämän hetkinen kokoonpano mistään kotoisin. Sportin hyökkäyshankinnoista isoimmat odotukset kohdistuu George Diakoon, joka teki Kalmarissa Hockeyallsvenskanissa 25 maalia ja yhteensä 54 tehopistettä. Diakon pitäisi tuoda Sportille vauhtia, pelintekoa ja ylivoimaosaamista, ja käytännössä Diakon odotetaan nousevan heti hyökkäyksen kärkeen.
Mutta riski on myös selvä, eli Diako on kyllä tehnyt tulosta, mutta se on tehty Ruotsin toisella sarjatasolla, eikä Diakolla ole näyttöä vielä liigasta. Lähes yhtä tärkeä hankinta on Kalle Östman, joka teki viime kaudella Leksandsissa 41 otteluun 11 tehopistettä. Östman tuo sentteristöön 7 SHL-kauden kokemuksen, kokoa ja kahden suunnan varmuutta. Östman voi vakauttaa ykkös- tai kakkosketjua, mutta ei ole urallaan ollut varsinainen pisteiden tekijä. Sport saa Östmanista joka tapauksessa hyvän keskikaistan pelaajan, mutta ei automaattisesti ykkössentteriä. Johan Sundströmin paluu Sporttiin tuo kokemusta, aloitusvoimaa ja johtajuutta. Sundström teki viime kaudella Sportissa 11 maalia 32 otteluun ennen lähtöään Sveitsiin. Sundström on edelleen käyttökelpoinen tulos- ja erikoistilannepelaaja, mutta häneltä ei voi enää odottaa koko hyökkäyksen kantamista. Isak Walter on selkeä tulosriski, mutta myös potentiaalisesti erittäin arvokas hankinta. Walter teki ekalla ECHL-kaudellaan 23 maalia ja tuo Sporttiin kokoa, kovan laukauksen ja maalin edusta uhkaa. Liiga on kuitenkin aivan eri sarja ECHL:ään verrattuna, joten Walter voi olla tehokas kärkiketjun laituri, mutta voi vaatia aikaa sopeutua liigaan. Luke Granger tulee myös ECHL:stä ja tuo luistelua sekä suoraviivaisuutta. Granger teki viime kaudella 19 maalia ja yhteensä 29 pistettä. Viime kauden maalit on ainakin lupaava näyttö, mutta vain 10 syöttöä kertoo enemmän viimeistelijästä kuin valmiista pelintekijästä. Lari Heikkinen palaa takas Sporttiin ja on pienemmän riskin täydentävä hankinta. Heikkinen tuntee liigan, tuo energiaa, kamppailuvoimaa ja alempien ketjujen luotettavuutta. Benjamin Pietilä puolestaan on nuori kehityspelaaja, jolta ei pitäisi vielä vaatia merkittävää tulosvastuuta. Puolustuksen kannalta tärkeä vahvistus oli Kalle Ervasti, joka teki IFK:ssa 20 pistettä ja pystyy pelaamaan isoja minuutteja molempiin suuntiin. Simon Åkerström on puolustuksen suurin hankinta tehojen puolesta, joka teki Hockeyallsvenskanissa 37 pistettä ja on isoin ehdokas ykkösylivoiman viivalle. Åkerströmin pitäisi korvata osa Hantin luovuudesta, mutta Allsvenskanin tehot ei automaattisesti takaa samaa vaikutusta liigassa. Valtteri Viljanen palaa Sporttiin ja tuo mukanaan yli 500 liigaottelun kokemuksen. Viljanen tuo Sporttiin pelirutiinia, monipuolisuutta ja vakautta. Viljanen ei toki korvaa Hanttia hyökkäystuotannossa, mutta voi parantaa Sportin kiekollista peliä. Kalle Kangas on selkeästi puolustava hankinta ja tuo Sporttiin kokoa, kamppailuvoimaa ja alivoimavastuuta. Erik Bürger on liikkuva nuori puolustaja, jossa on kehitysvaraa, mutta joka ei välttämättä ole heti valmis suureen rooliin. Max Laatikainen on sen sijaan vielä selvemmin tulevaisuuden sijoitus kuin valmis liigavahvistus. Kokonaisuutena Sportin hyökkäys näyttää tältä, eli se voidaan todeta, että Sportin hyökkäys on viime kautta leveämpi ja fyysisempi, mutta tulosvastuu nojaa edelleen liian moneen epävarmaan nimeen. Diakon pitäisi olla hyökkäyksen tärkein pelintekijä, Walterin pitäisi tuoda maalinteko uhkaa ja Östmanin vakauttaa keskikaistaa. Sundström tuo kokoa, aloitusvoimaa ja kahden suunnan osaamista, kun taas Bertrand voi terveenä olla yksi joukkueen varmimmista maalintekijöistä. Puolustus on määrällisesti syvä, nuori ja roolitukseltaan viime kautta tasapainoisempi. Ervasti on uskottavin yleispuolustaja, Åkerström tärkein ylivoimavaihtoehto ja Viljanen sekä Koivisto tuo kokemusta. Kangas vahvistaa oman alueen puolustamista ja Bürger sekä Laatikainen lisää liikettä ja tuo kehityspotentiaalia. Maalilla Joni Ortio aloittaa todennäköisesti ykkösenä, mutta Ortion varaan ei pidä laskea koko pitkää runkosarjaa. Ratkaiseva nimi on Masi Härkönen, koska jos Härkönen palaa edelliskauden tasolle, niin Sportilla on kilpailukykyinen maalivahti kaksikko. Mutta jos viime kauden vaikeudet jatkuu, niin Ortio joutuu kantaan liian suuren kuorman. Kokonaisuutena Sport on hankkinut aiempaa enemmän kokoa, keskikaistan osaamista ja puolustuksen roolitasapainoa. Mutta uusien hankintojen ongelma on se, että suurin osa tulosodotuksesta nojaa pelaajiin, jotka ei ole vielä näyttänyt omaa tasoaan liigassa. Joukkue on paperilla parempi, mutta onnistuminen edellyttää ainakin Diakon, Walterin ja Åkerströmin sarjasiirtymisen onnistumista. Valmentajaksi on hankittu tosiaan Lauri Mikkola, jonka palkkaaminen oli looginen, mutta ei riskitön ratkaisu. Mikkola johti Suomen U20 joukkueen 3 peräkkäisenä vuonna mitalipeleihin ja kuvaa pelitapaansa aktiiviseksi, nopeasti reagoivaksi viisikkopeliksi, jossa rytmien hallinta korostuu.
mutta Mikkolan näytöt liigapäävalmentajana on aika olemattomat, ja juniorimaajoukkueen lyhyt turnausympäristö on eri työ kuin kokonainen liigakausi. Apuvalmentajina ensi kaudella on Kimmo Kuhta, joka tuo Mikkolalle tutun työparin nuorten maajoukkueesta, ja Jussi Tapio tuo organisaation sisäistä jatkuvuutta. Aleksis Virtasen tehtävä on saada maalivahtikaksikko iskuun, erityisesti Härkönen. Mutta nyt kun ensi kauden kokoonpano ja valmennus on selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi Sportin ensi kauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Sportin selkein vahvuus on se, että joukkue näyttää viime kautta tasapainoisemmalta. Keskikaistalla on enemmän kokoa, kokemusta ja kahden suunnan osaamista. Östman ja Sundström ei välttämättä ole liigan tehokkaimpia senttereitä, mutta näiden pelaajien pitäisi auttaa Sporttia pelaan pidempiä jaksoja kontrolloidusti sen sijaan, että peli hajoaa jatkuvasti. Toinen vahvuus on kokoonpanon leveys. Pitkällä kaudella Sportilla on enemmän vaihtoehtoja kestää loukkaantumisia ja kuormitusta. Lisäksi viime kauden täydellisen epäonnistumisen jälkeen uuden valmennuksen pitäisi saada pelaajisto sitoutuun ainakin perustason rakenteeseen ja työntekoon. Mutta sitten on Sportin riskit ja isoin riski löytyy edelleen hyökkäyksen kärjestä. Sportilla ei ole todistettua liigan ykkössentteriä eikä varmaa 20 maalin pelaajaa. Diakon, Walterin ja Grangerin tehojen pitäisi siirtyä suoraan ulkomaisilta sarjatasoilta liigaan, koska jos nämä hankinnat jää keskinkertaisiksi, niin Sportilta puuttuu pelaaja, joka pystyisi ratkaiseen tiukkoja otteluita. Toinen riski liittyy valmennukseen ja organisaatioon. Mikkola voi tuoda selkeämmän viisikkorakenteen, mutta näyttöjä kokonaisesta liigakaudesta ei löydy päävalmentajana. Sportin viime kauden paniikkiratkaisut osoitti myös, ettei organisaatio ole reagoinut paineeseen erityisen johdonmukaisesti, eli jos alkukausi on jälleen vaikea, niin seurajohdon täytyy tällä kertaa kestää tilanne ilman uutta hätäratkaisua. Mutta mikä on sitten Sportin ensi kauden realistinen sijoitus? No tällä kokoonpanolla mä sijoittaisin Sportin sijoille 13-17. Kokonaisuutena joukkue on selvästi viime kautta parempi, mutta ei vielä sellainen, jonka pitäisi lähtökohtaisesti päästä pudotuspeleihin. Mutta mitä mieltä te ootte? Onko Sportin putoaminen B-liigaan aivan väistämätöntä vai tekeekö Sport ensi kaudella jotain ihmeellistä? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.